Moi! Puheenjohtajakampanja on nyt tehty 95 päivää. Kaikkein parasta tässä kampanjassa on se, että mä oon voinut tavata teitä kaikkia paikallis- ja piiriaktiiveja. Mä en kuitenkaan ole voinut ihan jokaista teistä tavata, ja sen takia mä haluan tarjota teille nyt mahdollisuuden kuulla pari kysymystä ja mun vastaukset niihin. Ekan kysymyksen esittää Matias, ole hyvä. Miten lisäisit toimillasi nuorisovaltuustojen välistä yhteistyötä? Ensiksi on tärkeää saada teille, meidän jäsenille, paikkoja verkostoitua ja ystävystyä, esimerkiksi aktiivipäivillä tai erillisillä nuvaklökeillä toimistolla. Mä olin myös mukana Lahden alueen kuntajakoselvityksessä ja mä opin silloin, että nuorisovaltuustot, jotka osallistuu niihin, tarvii erityistä tukea ja apua. Sitä mä haluaisin puheenjohtajana niille antaa. Mä käynnistäisin myös erillisen valtakunnallisen kampanjan, missä korostettaisiin nuorisovaltuustojen keskinäisen yhteistyön merkitystä ja tärkeyttä. Miten nuorisovaltuustotoimintaan saadaan lisää elinvoimaa? Elinvoima muodostuu kaikesta siitä, mitä nuorisovaltuusto tekee. Hyvin toimiva nuorisovaltuusto ja tehtävänsä täyttävä nuorisovaltuusto on aina elinvoimainen. Lisäksi elinvoimaisen nuorisovaltuuston tulee toimia nuorten ehdolla ja nuorekkaasti, eli monipuolisesti. Miten liiton tunnettavuutta voitaisiin kohottaa? Nuorisovaltuustosta pitää luoda vahva ja nuorekas brändi, niin että kaikki, mitä me tehdään paikallisesti ja valtakunnallisesti, muodostaa viestinnällisesti yhden kokonaisuuden. Liiton ja sen puheenjohtajan pitää osallistua aktiivisesti nuoria ja nuorisovaltuustoja koskevaan kirjoitteluun yleisönosastoilla ja verkossa. Meidän pitää myös näkyä meidän sidosryhmien tärkeissä tapahtumissa, kuten Suomi-areenalla, kuntamarkkinoilla ja alliansristeilyllä. Meidän pitää myös tarjota mielenkiintoisia julkaisuja kuntapäättäjille ja tavata aktiivisesti nuorisovaltuustoja ja tarjota niille koulutusta meidän tunnettavuuden lisäämiseksi. Millainen puheenjohtaja olisit? Mä olisin osallistava ja jakaisin vastuuta. Puheenjohtaja ei voi eikä saakaan tehdä kaikkea yksin. Mä haluaisin myös johtaa visiolla, enkä mikromanageroida sitä, mitä kaikki muut tekee. Mä olisin myös kokenut puheenjohtaja yli 5 vuoden nuorisovaltuusto taustalla. Ja lopuksi mulla olisi myös uskallusta ja halua uudistaa liiton toimintaa yhdessä teidän jäsenten kanssa. Kiitos Matias, Jenna, Valtteri ja Armi-Tuulia teidän kysymyksistä. Mä kannustan jokaista teitä olemaan yhteydessä ja seuraamaan mun kampanjakanavia ja kysymään ne just teitä mietityttävät kysymykset viimeistään ensi viikonloppuna Liittarissa. Tavataan silloin Tampereella. Moi!